Tervetuloa videolle. Hei Jussi! Jussi! Täällä voi olla muita ihmisiä. Naurettavaa. Tervetuloa Talin takaseiskalle. Kiitos. Seka Taiskalle. Tervetuloa sullekin. Kiitos hei, kiitos. Yhteensä 13 väylää, 12+1. Mennään suoraan asiaan ja se on tuossa mäen päällä se kori. Kivasti tuu pruaa toi lumi tuolla. Voit toki vähän vielä haravoida sitä lumea. Joo. Kyllä, herra Oberst Pyyherä. Herra Oberst Dorf. Herra Dorf. Dorf. Oletteko kaikki kolmoset? Kyllä. Eli se on yhä mun. Se on yhä sun. Who knew? Who would have thought, man? Mistä tuli? Joo, vasemmalla. Mistä se tuuli? Saakeli tuota tiiä, mua vähän hirvittää. Tuossa keskellä tuntuu olevan ihan vähän grippiäkin. Kohta se nähdään. Niinpä. Oho! Siinä oli grippiä. Kata läpi. Ei mene. Sieltä tämmönen kannen leposu alle vaan. Ai. Vähän pelottaa kyllä aina toi astuminen. Vaikka sä ootkin tommonen ori. No pitää sama vitsi. Yes. Kiitos Kimmo. Ole hyvä. Tervetuloa. Tää on tosi ystävä. Seurapeli, joo. Tosi ystävä. Tunteet. Mä tiedän nyt sen virheen, minkä tässä voi tehdä. Mä koitan välttää sen. Joo. Ole mies, heitä aitaan. Viemään. Sä oot tarvinnut niinku silleen kirjaimellisesti ottaa. Heitin aitaan. Aika vakaa kiekko. Just yli. Oliko Dessu? Se oli Dessu. Tälleen kun luottaa siihen, että mikään kiekko ei voi hävitä lumihankeen, niin kyllä se on vanha Dessu. Niillä mennään. Tiedättekö te, mikä on entinen suomalainen frisbeegolf-legenda? Legenda, joka sitten myöhemmin siirtyi tommoseen niinku vähän niinku katumuusikko-meininkiin. No? Leo Bardi. Mentiin melkein herra johtajan tontille. Luovutan. Onko nyt jo? Luovutan. Siitä ei voi alittaa. Alittaa? Mitähän toi oli ihan 6-5. Herra Metwurst. Nyt on aika huono mesta. On hieno. Sisä. Mikä ei mene? Mikä ei mene sinne? Yes, läpi. Taitaa tulla bugi. Lähetä. Onks valmis? Onks siinä? Voinko heittää? Tommonen 18. No se on siinä. Vähän tylsä oli. Ei voi mitään. Onko ringis? On. Tulis mutantti tänne. Siinä vähän jäässä, mutta eiköhän siitä nyt taas heitä. Hei pojat! Teette sitten mitä? Ei. Kaunaa! Sitä ottaa niinku tähän väylään. Noppa show. Noppa show tähän väylään. Okay. No siis, mikä voi olla hienompaa kuin heittää 100 metriä alamäkeä putteri-rolleri? Ei just näin. Toi äskeinen bogi syö sen verran miestä, että ei tässä auta muu kuin syventää alamäkeä.
säkit esiin. Heitäks mä nyt sitten huutajalle? Heitä mulle. Lähetään siitä. Heitä hyvin. Joo. Yes! Villi driveri. Eli mä saan päättää sitten päättää, sen. Mutta se on silti parempi kuin... Joo. Joo, kyllä sun pitää mennä Anheuser driverilla. Yes. Driveri Annukka. Okei. Okay. Ja sitten heitäks sä Kimbelle? Mä heitän Kimbelle. Come on, seven. Sama! Mut sä saat päättää jonkun muun sitten, jos sä et halua antsaa sille. No, fore. Ihan vaan. Fore driver. Fore driver, joo. Fore driver. No. Voi luoja. Ja sitten Kimo heittää mulle. Heittää. Forehand ja villi. Eli mun pitää forettaa jotain, mitä sä sanot mulle. Joku kiekko. Siellä on kiekkotyyli tai sitten on overstable, understable. Joo, mä luulisin, että niin sä heität putterilla. Mä arvasin sen. Onneksi Kannel oli putteri, niin Toroki on putteri. Eikä ole. Ei siis, Kannel on vielä under debate, mutta silleen Toro olisi putteri. Mä otan Oviar kolmosen, niin se on ainakin putteri. Mikähän ottaa Toron nopeus? Oliko se nyt neloseen sitten? No niin, mutta Kannelkin on nelonen niin, tavallaan. Niin, ja Zone on nelonen niin. Ja Zone hyväksyy, niin. Ettei sä tulla. Se on mun, koska mulla oli paari. No niin, paarilla saa aika paljon tässä meidän pelissä. Bye. Vähän alivakaahko. Millä sä heität jos? Tää on mysteeri. Kiekko ei, raitti. Raitti. Ihan stokki raitti. Vähän tämmönen vakaampi yksilö, niin lähdetään tosta hakee väkkäri Antsaa. Se Antsa. Oho. Olis tietänyt antaa enemmänkin. Olis todella. Siihen, olis... ei saa vauhtia niinku yhtään ei tosta, saa. Kun ei uskalla astua. Uskalla tuki mua astua. Aina. Forehand driver. Joo. Mä ajattelin, mä en muista yhtään, että millainen tää maailma oli. No niin. Tää on niinku... mallia vanha, mutta... Sitten se on täydellinen tähän päivään. Mut silleen, että jotain ansa liiritystä tai jotain sellaista kevyttä pientä liitoa, jossa toivottavasti tulisi takas sieltä, mutta... Se tulee takas. Se oli aika paljon vakaampi kuin mä kuvittelin. Onneksi autit ei oo pelissä. Aivan hyvä. Joo. Mulla oli selkeästi paras arpa-anne, mut surkea heitto. Arpa kohtalon on aina arvaamaton, kaikki huomenna voi olla toisin. Joo. Takaisin tali. Me tähtää hystyssä tohon OP:lle, niin sit tää kääntää. En tiedä minne. Rolleri. Korjaa kohti kuitenkin. Joo. Mä tykkäsin ajatukset kyllä. Noni. Yes. Kato, oliko eka kiekko, mikä on niinku varsinaisesti hautautunut? Ehkä joo. Joo. Se oli jopa vähän silleen hankala löytää. Anteeksi, mä voin. jaha. Eli mikä siellä novas luki? Siellä luki driveri... Anheuser driver, okei. Okay. No. No, mut sitten se on aika selkeä. Essence on driveri? Oo. Essanssi. Essanssi. En sanonut vielä mitään tästä kiekkovalinnasta. Ai se meni tuolta. Ai, kun jäi lyhkäiseksi. Se oli ihan hyvä valinta, joo. No mitä sä sitten kuvittelit, että se lähtee heittämään? Mä heittää? Keksiä tosta keskeltä jollain vähän vakaammalla. Ei. Suoraan kohti. Ei Jussi heitä yritin, mitään vakaa. Yritin heittää. Onks tiltti driveri? Oh. Toi on midari. Voi pylly. Ja forehand tarkoittaa forehandi eikä uksii. Miten sä erottelet se? Siten, että se näyttää forehandilta. Minä määrään. Jaa, okei. Okay. Tu mikä despotti. Tää on PD2, niin tää nyt on ainakin... No sanotaan, että mä heitän sen tossa kulmassa. Bye. Seis! Oh, hoppa. Hoppa. Se ei oo ehkä ringissä. Ups. Seis! Hyvä seis! Hyvä! Nyt se ois mennyt pitkä. Driver antsaa. Kyllä. Lähetään tällä samalla... Essanssilla. Essence. Saatko sä silleen matalasti ranskalaiselta? Essence, oui. Oh yes. Huu liikkuu, että tämä mies tässä tekee myös tilauskeikkoja, jos haluu liveksi lukea äänikirjaa silleen matalalla äänellä. Kyllä, on joskus tullut tehtyä. Jussi is available for parties and weddings. Seis! Vähän lähti. Oho! Se vähän rullaa, kun toi tää on hengissä.
ja täällä oli sitten lunta. Toinen talvikiekkoilu vinkki, että vien ne kiekot nyt jonnekin pakkaseen niin kuin monta tuntia ennen kuin lähdet heittämään tyyliin, vaikka edellisenä iltana, kun se on pikkusenkin lämpimiä, niin jäätyy saman tien. Kun... Rengis. Teleposti 8 metriä. On. Bogi putti, hei. Sisään vaan. Ei! Ui. Tää ei oo pojat meidän väylä. Tää nyt oikein oo kyllä niinku todellakaan. Jussi kyllä niinku hiekotti ja suolasi tän väylän. Tää on just ihan annettu tän. Kiitos. Kauna ei kannata. Se meni ali. Meni. Joo, onneksi se on siellä. Jep. Hyvä, että tämäkin kauna on nyt käsitelty sitten. Ekat 6 väylää, kaikki paari ja nyt bogi, tupla bogi. Niin. Jos katoit sen ekan videon, niin älä katoi enää tätä. Joo. Ottaa vaan poikki täällä. Kiitos kaikille. Feel good. Nähdään seuraavaksi jossain kesäfestareilla. Joo. Joo. Missä se Tiia? Tässä on ainakin Tiin reuna. Tää on iso tii siis. Se on totta. Mä oon katsot täällä. Täällä on etureuna. Noniin. Tossa kun Jussi harjaa meille ihania töitä, niin kerro muutamalla sanalla, mikä tää Pulsea nyt on ja mistä se nimi tuli? Pulsea. Pulsea nimi tulee siis Pulse A. Okay. Eli niinku ollaan silleen niinku sykkeen äärellä. Eli niin, eli se niinku alunperäinen ajatus oli se, että meillä on kaikkea mahdollista. Tää niinku hyvinvointia ja liikuntaa ja kaikkea muuta tämmöstä. Ja se on varmasti tulevaisuuden tavoite myöskin, mutta me ollaan keskitytty nyt tähän frisbee golf tai disc golf asiaan. Pulsea Disc Golf Academy on siis Disc Golf Academyn tilauspalvelu ja siellä löytyy tällä hetkellä semmonen reilu 12 tuntia oppitunteja. Siistiä. Se on 30 kurssia ja koko ajan joka päivä julkaistaan lisää. Nice. Ja se on se idea, että me julkaistaan niin kuin ihan koko ajan uutta materiaalia ja tehdään kansainvälisten starbojen kanssa, eli kerätään maailman parhaimmilta heittäjiltä ne niin kuin ne parhaat toimintatavat, koska se keskeinen juttu on siinä, että meillä vielä toistaiseksi on meidän lajissa ei ole urheiluanalyysiä tehty. Eli me ei voida niin kuin sanoa silleen painokkaalla äänellä, että tämä on nyt se oikea tapa tehdä asioita. Joten se on se syy, minkä takia me halutaan käyttää niitä tyyppejä, jotka on niin kuin menestyneitä ja jotka on niin kuin erityisesti niin kuin pärjänneet tässä hommassa, koska se yleensä kertoo siitä, että ne tekee jotain asioita oikein. Kommentit on siitä aika paljon tullut, että eihän kukaan opi urheilua niin kuin katsomalla jotain videoita. No ei varmaan opikaan. Me opetetaan meidän lyhyt videoilla semmoisia harjoitteita, mitä sä voit itse harjoitella. Ja se pointti on siinä, että sä pystyt tekemään niitä harjoitteita, niin erityisesti niitä perusharjoitteita, sä pystyt tekemään kotisohvallakin. Cool. Eli Pulsea Disc Golf Academy. Siellä on opetusvideot, lyhyt videot, pidemmät videot, Amerikan kieltä ja suomen kieltä. Yes. Menkää katsomaan sieltä. Ja muistakaa, siellä on Discord-palvelu myös, missä voi tuoda kaikkea niin kuin analyysiä, omaa heittovideota laittaa sinne ja sieltä saa ehkä analyysiä. Just näin. Ja tässä nyt mä sen verran voin paljastaa nyt teidän katsojille, että meillä on tässä tämmönen iso käännösprojekti menossa. Me ollaan PDGA:n virallinen kumppani. Joo. Niin tarkoitus on se, että me tehdään tämä meidän palvelu käytettäväksi kaikille. Okay. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että meidän pitää kääntää se silloin kaikille mahdollisille kielille. Okay. Ja tässä varmaan ensimmäisenä tietysti tehdään silleen, että meillä tulee englanninkieliset noi tekstit tulee siihen. Mutta se seuraava askel on se, että me ruvetaan tuomaan pikkuhiljaa lisää kieliä sinne koko ajan. Ja Suomi on varmasti siellä kärkipäässä, koska ei sen takia, että me ollaan Suomesta, vaan sen takia, että Suomi on kaikkein vaikein kieli kääntää. Ja huhu liikkuu, että Suomessa pelataan frisbeegolfia. No mäkin jotain semmoista kuullut jo, että en mä tiedä mikä. Jopa talvella. Joo, jopa talvella. Niin joku pelaa Suomessakin frisbeegolfia. Mut nyt oikeesti rupee tulla kylmä, nyt ruvetaan heittää. Heitä lisää. Hetkinen. Lunta tulee ihan joka suunnasta, niin mä menen tiedä. 3, joo. Kato ku kaunistui. Kyllä mä niinku dikkaan siitä, miten hyvin toi jätkä tuntee noin kiekkoset. Joo. Tosi nätti linja. Kiitos. Jos tykkää tollaista linjaa. Tää on kyllä ihan alsupapeliä mullekin, että mut en mä tiedä, lähdetään heittämään tänne.
Oho. No ei kyllä tuu takas sitten niinku ikinä. Pääsee sieltäkin. No siis se on pin high. No pin high joo. Se on vähän, mä en ole ihan varma tosta toi siis tota G-Star jähtee. Mitä sä heität? Raittia? Joo raittia, mutta kattokaa. This is Finland. This is welcome to Finland. Welcome to Finland. Yes. You can throw disc golf any time of the year. It's yes. Safe. Yes, welcome. On hyvä. On se nähti sekin. Jaa seis. On hieno hei. Siis, mä oon ollut täällä talissa joskus silloin kun mä asuin vielä tossa pitskussa, niin mä kävin heittämään täällä aika paljon. Niin. Paljon ja mä olin kerran heittää, että täällä oli niinku siis koko tää niinku paikka oli aivan jään peitossa. Se oli tullut välillä jotain plussakeliä ja se vähänkin lumi mitä siinä oli niinku se niinku suli ja sitten tirahti niinku saman tien jäähän. Hyvä meininki. Se oli niinku tosi mielenkiintoista koittaa saada sitä kiekkoa pysähtyä mihinkään, kun se liukut yli joku 50 metriä sille eteenpäin. Ai jaa, mä oon tässä, katos. Sä oot ihan 6 metrissä. Tää on ihan jäätävä. Hirveä takatuuli. Kaikki paikat jäässä. Just niin. Ei sinne paikka. Minkä takia mä heitän sen aina tonne ylöspäin? Hyi hyi. Joo. Tommonen olis. Luikautettavana. On se. On se. On se. On se. Oh yeah. Very boring copulation. Nice pari. Nice pari. Piti vielä sanomani tosta pulsaasta, että te jos olette PDGA-jäseniä, niin siitä saa 50% pois päältä. Mut suomalaiset, älkää menkö nyt vielä sinne PDGA-sivulle hakemaan sitä jäsenistä. Vaan ottakaa vuodenvaihetta. Niin. Koska liitto pyytää, että tehkää näin. Me haetaan ne jäsenyydet tätä liiton kautta. Niin. Sitten kun saatte sen jäsenyyden itselleni, niin menkää tsekkaa pulsea.com. Ja hakekaa itselleni sieltä sitten iloisesti sen jäsenyyden. Ja liittykää PDGA-jäseneksi, koska se on se tapa, millä tätä lajia kasvatetaan. Kyllä. Yes. Aamen. Ja me siirrytään väylän numero 7, 8, 9, 10. Väylä 10. Eli meillä on 10 ytökaatoa KTO, 4 väylää jäljellä. Yeah. Vain. Mikäs tilanne meillä on? En mä halua kuulla. Sä et halua kuulla. Ei kun mulla menee, no, menee kisat, menee okay, pieleen. Ei sanota. Ei sanota. Hyvin tasaista on. Ei niinku kukaan ole mihinkään suuntaan niinku mihinkään sanottu. Ja eipä hienolla pirkollaa. Ai. Pirkollaa, pirkollaa, eipä hienolla pirkollaa. Mä oon niin tylsä kyllä tänään, koska menen aina vaan dessuun. Tää on se sama dessu kuin äsken. Ja nyt on vähän vastatuulta. Mut muistaa, että ylämäki. Ylämäki. Silti ihan skinny hyssy. Hyvis kissa. Just niin. Come on, kaikesta läpi. Siis onks toi joku joku kuplamuovi? Meni. Ei, siis sen nimi on Oksudessu. Mä oon ostanut sen Kiekko Kingiltä, se oli aivan oksennuksen värinen. Ja mä laitoin sen väripetin ja siitä tuli punainen. Joskus ollut vakaa, joskus vuonna 2004. Kyllä. Siitä mä... minä. Joo. Miten ne kaikki lähtee oikeelle? Se tuli alas. No, tuli alas. Ei jäänyt taivaan. Kui taivaisin, jälleen mua jälleen. Onko se näin? Tule. On. Ajaa. Come on! Kokeillaan tämmöstä lerppua. Oho! Miksi se on? Tämmöstä. Ei. Tää on elevation diski. Tällainen Ei. Wow. Tää soundi. Ja miksi sä valitset sen? Tää on tää Kauna Disc Golf ASMR-kanalaisen. ASMR-sä pääs. Oh yes! No nyt se vii pilaa. Se on vakaa. Tää on vakaa. Onko? Joo.
Ei ollut. Okei. Okay. Ei sitä ollut ihan niin vakaa. Ei niin vakaa. Mut kyllä silloin kun Vibram teki vielä kiekkoa, niin niillähän oli tollasia. Niin oli joo. Uutta kiekkoa putkeen. Joo. Mutta Antti. Ja hieno heitto. Mä jotenkin tikkaan tosta. Joo. Tommosta heitä silleen, että tonne noin ylivakaalla ja sit se tulee sieltä jotenkin suosti. Mä oon tässä, mutta missä sä oot? Mä oon pidemmällä tuolla. Oot sä jossain ihan... Mä oon pintaan. Ei. Se meni puistotuurilla läpi. Epäreilua. Jep. Tervetuloa Fripahulluihin. Onks se? Ei! Ui, todella. Selkä tulee kipeästi, kun joutuu nostelemaan näitä baareja. Virallinen Kauna Disc Golf markkeri, eli tommonen harja. Yes. On se! No se lähti kuin raketti. Siinä oli vähän sellainen, että sä ehkä halusit tonne. Ja siis musta tuntui, että toi oli hitaimpia putteja, mitä mä oon tänään putannut. Et silloin kun se rentous osuu kohille, niin sit se vaan lähtee sormista. Ja se ilmiityy tonne koriin. Tää on ihan annettu tässä. Rentous lähtee korista. Ei! Jäi! Helposti sisään. Mitä ongelmia? Takareppu. Tulkaa pojat, tulkaa tänne. Tulkaa tänne. Kauna. Frendivalikko, eli me valitaan toisillemme kiekot. Yes. Minä määrään Kimmolle, Kimmo Jussille ja Jussi mulle. Okei. Okay. Asia selvä. Ja jotta tää ei olisi ihan tavallinen, niin me otetaan twisti tähän ja me määrätään eri bägeistä kuin omistaja. Eli mä ehdotan, että jokainen määrää omasta bagistään sille seuraavalle kiekon. Ai, tää oli mahdollista vai? Kaunassa kaikki on mahdollista. Okei, okay. This is going to Eli be. Mä määrään omasta bagistani Kimmolle, Kimmo omastaan Jussille ja Jussi omastaan mulle. Okei, okay. No niin, okay. Loistavaa. No hei, tää tulee olemaan hauskaa. Hei, hyvä. Eli... Hyvä. Ja Kimmolle, me otetaan täältä erittäin hauska kiekko. Me otetaan tämmönen... Metal Flake Whippet. Ei luoja. Ja se on jyrä. No, mä tiedän. Joo, no. Eihän siinä mitään. Mutta sä voit vaikka forettaa sitä, kun oot foremies. Niin, se on yksi juttu. Mut Jussi saa heittää tällä mutantilla. Okei. Okay. En oo ikinä heittänyt muuten mutantti. Etkö varmaan heitä tän jälkeenkään. Tää on ihan supervakaa. No se on sellainen... Se on aika vakaa. Se on sellainen tiltin poikane. Aivan. Mutta tavallaan toi väylä... No, mut sit mä lähden nyt ihan... on siis tommonen suora alamäki, 70 jotain metriä, tuolla puitten välissä. Mutta periaatteessa niinku tommonen niinku hysse on ihan mahdollinen. Mä lähden nyt ihan toisesta. Oi, eli erittäin alivakaa P1. Oi saakeli, tää on siistä. Niin, ja lisäksi toi on jotain legasykamaa. Tää ei ole legasydiski, mut legasykamaa. Niin, se on aika vanha, joo. Se on erittäin alivakaa. Niin. Kuva, kiitos. Mutantti. Eli tätä voi heittää sillä niinku pystyssä ja se tulee takaisin. Joo. Mut siinä on sellainen jännä juttu, mitä mä oon huomannut sekä tiltissä että noissa mutanteissa, että kyllä siihen pitää laittaa niinku sitä fjongaa. Et silleen, että se ei pelkästään riitä, että sä lintaat sen vaan niinku tolleen kulmaan, että sit se niinku lepattelee ja menee ihan minne sattuu. Ja huomioisin, että meillä on nyt takatuuli. Mikä se on toki. Ylimakaisiin ei ehkä helpota asiaa. Ei. Niin siinä mielessä toi P1 ei välttämättä oo. Ei tää on huono lainkaan. Koitan päjäyttää sen keskelle suht matalana ja hyssy. En päjäyttänyt matalana, koska liukastui. Se niinku kääntyy vielä tuolla niinku. Niin. Okay. Hiljaiseksi vetää. Joo. Okay. Hiljaiseksi vetää. Munkkipoika. Saaks valittaa vielä uudestaan? Ei tuolla niinku poika. Okei, okay, ei. Onneksi sä oot osunut siihen ekaan puuhun. Huomasin tästä, kun audio tässäkin niin loppuu uskoja heti yhden askeleen jälkeen. Mä annan Kimmo vinkin, että jos sä saat siihen paljon spiniä, niin sit se kyllä kääntää yli. Et se ei ole mikään mutanttijyrä, mutta jos se lähtee hiljaa, niin sit se on jyrä. Noni! Nyt siinä on ainakin jotain. Pitoa, joka meni sitten sen siljan siihen. On muuta. Kyllä se liiti. On se vaikka.
Joo, se oli vaan, se olisi vieläkin enemmän voinut laittaa niinku, joo, niinku sellaista pommiantsakulmaa. Täällä on tästä loppuun asti tuolla samaa kiekolla. Joo, kyllä, eli korin asti. Ai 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 ai. Korin asti. Korin asti. Jussi, mutta miten toi sun valinta silleen, että sä annat niinku putterin? No sanos muuta, nyt mä vasta tajusin. Tommonen, 35. Sama kuin mun ikä. Aivan hyvä. Jäi. Otetaan. Mr. Vöpöt. Vipit. Pyysin Jussilta tossa yhden ranskalaisittain lausumisen. Saisko sultakin yhden vipetin ranskalaisittain? Vipi. Vipi. Je t'aime vipi. Ei, tuleeks tää takaisin, jos mä puttasin näin? Tuleeks takaisin? Okei. Okay. Come on. Hyvä yritys. No sä oot kyllä nostolla. Joo. Tossa sä oot puun takana. Oikeesti. Ringin rajoilla, en tiedä onks ihan. Ei, kato, tästähän on putti tosta välistä. Tosta noin. Alivakaa. No, tässä on vähän, mä otan pieni hysse. Kyllä mä tätä nyt runaan saakeli. En mä tätä nyt jätä roikkoa. Oi, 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 oi! Hyvä yritys. Oli todella hyvä. Moinkin mä näyttää sulle, että miten paljon mä oon juonut vettä täällä koko meidän rundilla, niin tommosen 80 milliä. Kannattaisi varmaan juoda vähän enemmän. Kyllä. On se! On se! On se ko! On se ko! Täällä on vielä yksi mouton ja vipi. Mouton. Mouton. Joo. Monsieur. S'il vous plaît. Je suis désolé. Oh, parlez du français? Oui, un peu. Ja se on siellä. Hyvin suoriuduttu, ole hyvä. Hei. Näin. Eikö? Joo, niin just näin. Joo. Tuo oli aika kevyt kauna. Oli. Se oli aika kevyt, se oli mutta spar friend. Aika tommonen hyvä mielen kauna. Kyllä. Mitäs, monta kaunaa meillä on käyttämättä? Mä oon käyttänyt 2. Meillä on molemmilla yksi käyttämättä. Teillä on molemmilla yksi käyttämättä. Ne saa käyttää, mutta muistutan, että siitä ei rokoteta, jos niitä ei satu käyttämään. 2 vaaraa jäljellä. Niin, eli se on sitten toisin sanoen. Eli toisin sanoen tässä oli nyt se väkinvaihto. Okei, okay, yes. Tehdäänkö toisin kuin viimeksi? Niin mä otan EP:n bagi. Saatat niin, mun bagi. Niin. Silloin se menee oikein. Mä otan just. Niin just näin. Mä oon aina halunnut hukata fraittia. Ai että. No niin, mulla on EP:n bagi. Moikka. Nähdään. Jussin bagi, hieno vihreä gripi. Mä tää oli semmonen vähän alivakaa sun lemppari. Sit mä en ota sitä. Anna mulla joku, mikä, eikö emme sit saa auttaa taas. Niin, ota joku. Mitä voitte se tietysti auttaa? Siellä on se ajidessu. Tää on hyvä. Tän mä otan. No. Mä heitän dessu. Aina dessu. Mm-hmm. Fire. Mikä toi oli? Thunderi. Noin. Hyvä kun nää grippi tekee nää vakaita näistä väkeä. Mummo kamo. Rodrunneri. Mä en tiennyt, että Kimmo heittää nää alivakait kiekkoja. Sulla on muuten ihan hemmetisti kiekkoja tuolla bagissa. Maailman isoin bagi ja niin paljon kuin mahtuu. Jep. Mä koitan nyt vaan pysyä pystyssä ja heitän antsaa. Älä hukkaa sitä kiekkoista. Asiakunnassa. Tämä on mikin yllättävän vakaa. Löytyy?
Tää on nyt ehkä vähän huono kiekkovalinta, että se on sen verran just tuulee tuolta oikealta, mut ei voi mitään. Mä en viittinyt kertoa sulle, että se ei oo ihan hirveen alivakka. Ei niin. Ihan samassa paikassa. Se on sit aivan käsittämättömän flipperi ja mä haluun se takasin. Okei. Okay. Oho. Oli kyllä kieltävät. Mikä kiekko se oli? Se varmaan rollaa siihen johon. Joo, se on tuolta. Siinä puskan takana. Se oli vanha Eco Destroyer, joka näyttää joltain kuluneelta hakatulta rykeltä. Tai joo. Terniltä. Eli nyt siis saa heittää joka heitolla mitä vaan, mitä välistä. Kyllä. No niin. Ihan siis vaikka kaikki kiekot kerralla, niin hukkuu monta. Yes. Epe, katsos tuolla mun bagia. Ihan niinku oikeesti varmaan toistakymmentä vuotta vanha. Niin. Ja siis toi on isoin bagi varmaan, mitä on ikinä valmistettu. Ja samaan aikaan se on kaikkien kestävin bagi, mitä on ikinä valmistettu. Koska mulla ja meidän tiimikaveri Sarjala Jyrillä, niin molemmilla toi bagi. Niin siinä ei ole niinku mitään vikaa. Siinä niinku oikeesti sitä on ajettu kuin vierasta sikaa. Sikaa niinku kesät, talvet. Ei mitään vikaa. Näyttää kyllä hyvä kuntoiselta. Kiit. PD3. Maailma. Hei! Hullu right. Sillä mennään. Nice. Niitä ei ihan joka pojalla oo. Ei oo. Yllättävänkin kova toi vastatuuli. On se hieno. Vähän se kättilä. No joo, ei kestä tuulta näköjään. Mä en ota ihan samaa kiekkoa. Mä menen nyt tällä sun oranssilla brightilla, mikä pitää olla vakaa. Se on aika vakaa. Oi jessus, kun lähti hysseä, se on vakaa. Se on päällä, niin se löytyy. Olipa se vakaa. On. Todella. 22 metriä. Miltä nyt tuntuu? Tuntuu siltä, että on kyllä heittänyt. Ja tuntuu myös siltä, että mä haluan vähän nähdä, kun Kimmo Turunen heittää jotain mun punaista kiekkoa, jos menee hukkaan. Mitä suunnittelet? En minä tiedä. Mä näen sitä sun kiekoista oikein. Täällä on joku tämmönen Champion Oreo. Champion Oreo. Joo. Aero. Joo. Mut täällä oli tää Rasmus Saukkoriipi Tooro. Kyllä. Ja olis nää torothan piti olla jotenkin niinku ylivakaita. Siis tuo Rasmuksen toro on jopa vielä ihan inaisen vakaampi kuin ne normit. Okei. Okay. Tonne. Ja sit se pitäis niinku pannata silleen jotenkin. Aika lailla just noin. Kato. On se kova. Vähän lyhyt, mutta... Lyhyt, vähän mutta lyhyt. Ytimäkäs. Hyvä. Vähän lyhyt niinku heitteessäkin. Sanoo 2 metrin hujoo. Totta puhuakseni, niin mua vaan kiinnosti toi, että mitä toi toro tekee. Joo. Ei se nyt ollut mitenkään ehkä semmonen heitto, mitä voisi lähteä torolla tekemään, mutta siis ihan mielenkiintoinen. Mut kauhean hyvin heittoa sulla tulee, kun sun takki sopii kiekkoihin ja bagiin täydellisesti. Joo. Tää on joku sellainen punaisuuden harmonia. Tipahti kesken lennon. Periaatteessa. Ai niin, mut mulla on sun bagi. Mitäs? Nätti haku. Itse asiassa aika mielenkiintoista tälleen toisen bagillä. Oh, vaikka mekin ollaan mitenkään kauan. Me nyt ollaan vuodesta 2013 tuli heitetty yhdessä, niin aika vähän sitä tulee niinku toisen kiekkoihin koskettua. Oite siellä! Mitä sä huutelet siellä? Onko Pinkki P2 vakaa? Joo, ei mikään hirveä alivakaa. Ei lähelläkään. Ei. Mä miksi tää on niin vaikeeta? tää on niinku EP-hartioilla nyt tällä hetkellä. No oli se nyt kuitenkin vähän vakaa. Me siellä alussa oltiin, että 12 ajalla, niin hei, tässähän kerkee tosi hyvin rauhassa pelata. Niin tässä. Meillä on vartti varoaikaa siihen 3 tuntiin. Ja tämähän oli par 4. Näin on. Niin. Noi pari on häpeä. Hyvä Jussi. Ennen kuin edetään viimeiselle välillä, niin... Tietoisko. Mikä on Friba Hullut ry? Mistä se on tullut ja miksi? Friba Hullut on
keskisuuri suomalainen frisbeegolf-seura. Perustettu 2013, tosin ei silloin vielä rekisteröitynä yhdistyksenä. Nyt olisiko me ehkä 4 vuotta oltu nyt sitten virallinen seura. Että 2013 toukokuussa menin pelaamaan Jyri Sensei Sarjola ja Paavo Päällikkö Hyökin kanssa. Terveiset kotiin. Meikkuun ja sitten sillä tiellä oltiin sitten tämmöinen Facebook-ryhmä perustettiin ja sinne tuli pikkuhiljaa sitten uutta väkeä ja sitten aina heitettiin saunailloissa heitettiin sitten pois porukkaa, jotka ei ollut tarpeeksi aktiivisia. Et se heittoseuraa sitten sieltä saatiin ja paljon hyviä ystäviä. Sitten tosiaan ehkä 4 vuotta sitten tuli mukaan muutama vähän nuorempi kaveri, jotka oli innokkaasti halusi myöskin kisata PDGA-kisoja ja sitä ennen ne meistä, jotka kisasivat, niin me oltiin sitten edustettu muita seuroja. Joo. Nyt on sitten pystynyt kisoissakin edustaa sitten Fribahullut ry:tä. Kyllä. Ja huhuja liikkuu, että ties minkälaisia Fribahullu-kisoja on tulossa tulevaisuudessa, joten kannattaa pysyä senkin asteen kuka tietää, posta kanavalla. Kuka tietää. Ja jäseneksi pääsee vain anomuksella. Että meillä on siis suurin osa jäsenistöstä on jotenkin musiikin kanssa tekemisissä, mutta ei kaikki. Että on tullut myös sitten kavereita mukaan. Kyllä. Kiva, kun oot hoitanut seuran asioita kuntoon ja ihanasti kutsumme sinua mielellämme herra johtajassa. Se on erittäin hyvä titteli. Ja kaikki sanamäännökset siitä myös. Joo, tämä on ollut ihan parasta. Uusia kavereita ja paljon heittoja. Kyllä. Onko nyt sitten niin, että tavallaan loput seuraajäsenet, jotka ei ole tänään täällä, niin he on liian epäaktiivisia? Joo. Okay. Joo, itse asiassa nyt annetaan kenkään kaikille muille. Se on hyvä. Eli viimeisen väylän pari. 13 väylä. Tallin talvileiska. Let's go. Saa vaihtaa bagit. Nyt saa vaihtaa bagit. Mulle tuli joku ihme hengenahdistus, kun oli varmaan niin paljon värejä tässä repussa. Pakko palauttaa. Astuvat kohtaan. Hyvä Jussi! Tästä tulee kato lämmin. Kyllä. Suora väylä 13. Sivutuuleen. Veikkaan, että taas tommonen 80. Onko meillä tuuli indikaattori täällä? Joo, eli etuvasemmalle. Kiitos Kimmo, hyvää työtä. Ole hyvä. Glad to be of service. Mä en voi heittää dessua joka väylä, mun pitää heittää jotain muuta. Et se toro? En heitä. Törkeä vakaa Jermu Tunderi, Halo Tunderi ja Antsaan. Osuin itseäni leukaan. Oho. Ja silti heitin. Kato. Hyvin. Wow. Sait turpaan. Sain turpaan omalta kiekaltani. Aivan hyvä. Aivan hyvä. Mä tavallaan tykkäsin siitä sun pikkusen Antsaa tunteri. Ajatukset on, mä ajattelin kokeilla sitä kyllä tuolla tiipparilla. Tiippari liitää kivasti. Sulla on se poveri sieltä löytyy. Hieno hetki. Oli hieno. Kiitos. Pums. Pups. Tämä on aika iloinen liitäjä toi. Meillä oli silloin hulluilla oli se ensimmäinen kiekko, mitä niitä teetätettiin, niin noita tiippareita. Niin. Ja me saatiin jotain ihan ihmerunia, niin ne oli jotain tosi vanhoja ja aivan niinku ja ne kylmät väreet, kun miettii niitä mitä hyviä kiekkoja. Se muovi! Se oli ihan täydellinen S-muovi. Jengi kuten allekirjoittanutkin, niin no niitä sitten heitellyt kyllä sen mukaan, että onko mullakin hukku kaikki. Ei oo enää yhtään jäljellä. Aika samois olla. Joo. Tässä on tää turpaanvetokiekko ensin ja sä oot siellä. Ja... Niin, meillä on kaikilla tässä tämmönen 12. No ei mulla kyllä 12 oo. Asiakuns. Mä oon kyllä ringin sisällä ihan. Asiakuns. Mäkin oon. Asiakuns. No mä en ole. Ei tainnu riittää toi Antea. Ah. Oi! Pönk. Olisiko yksi pirkka vielä?
kyllä mulla nyt maistuisi, mutta mä en tiedä, kun toi putti on nyt ollut vähän jotenkin sellaista, että vella. Ja maistuuhan se! Kattokaa, hei, silmät kiinni. Oo, aika kova. Oo, sä katsoit kuitenkin. Siiristeli. Hei. Oli kyllä. Tuosta noin. Taisin hävitä, mutta ei se mitään. Onko veikkauksia tuloksista? 4 päällä. Jää, mä oon varmaan jotain 6 päällä. No siis minun laskujeni mukaan puhtain kortti oli Jussilla. Hä? Ja siellä oli se yksi bogi ja yksi tupla. Joo. Ai 3 vaan. Joo. Seuraavana listassa on Kimmo 2 päälle. Noni. Mä arvasin, että katso. 2 päälle. Mä pääsin Iveniin sen polun mukelluksen jälkeen, niin siitä olen iloinen. Aika kova. Niin sulla oli se toi... Eli tuolla viimeisellä putterin meni ohi. Damn it! Te olitte tasoissa äsken. Se oli kyllä ehkä rummin putti ikinä, mutta ei se haittaa. Se on... Kaikki lasketaan. Kaikki lasketaan. Onko mielipiteitä Game of Kaunasta? Mikä fiilis jää? Nyt se on pelattu. Mä dikkaan tosta koko konseptista niin tosi paljon. Koska se on just se, että et niinku aina ikuista, että lähdetään kavereiden kanssa heittää radalle ja sitten heitetään ja hampaa tirvessä väännetään. Ja tää tekee mun mielestä tästä hommasta niinku paljon jotenkin rennompaa ja kivempaa. Kiva kuulla. Joo. Yhdyn edelliseen. Joo. Olosuhteet tietysti tekee tästä vielä niinku haastavamman. Ne nopat on jotenkin painotettu silleen, että rollereita tulee aina. Ja mä en tajua. Mitä isompi hankista enemmän tulee rollereita. Kauna on beta-vaiheessa, eli me koko ajan koitetaan kehittää ja otetaan ideoita vastaan. Eli mikäli sulle tulee joku idea, niin laita tuonne kommenttikenttään ja muista laittaa tykkäysnappi pohjaan. Niin koitetaan kehittää tästä semmonen kaiken frisbee-kansan kaunapeli. Mä annoin meille alussa aikamääreen ja me jäätiin siitä 3,5 minuuttia. Eli aika tarkasti. Ei, niin nyt, saaks huutaa vielä? Mulla on yksi kauna jäljellä. Niin, joo. Onko se nyt se tiipaini aika? Tiipaini. Mennään myötään tiipainia. Kiitos Kimmo ja kiitos Jussi. Ilo oli minun puolella. Monsieur. Eli nähdään ensi jaksossa. Muista kaunailla niin paljon kuin mahdollista. Yes. Kauna alkaa lapset ja aikuiset ja kaikki lapsen mielestä ja aikuisen mielestä. Näin. Nyt! Menkää jo! Pysykää mukana, nähdään taas! Moi! Moikka!